No niin, nyt ollaan meidän majoituspaikassa ja hommahan me lähti sillä lailla liikkeelle, että eilen meille sanottiin tuolla briefingissä, että se on 5 tuntia se toka cut-off, ja kun se oli alun perin 5 tuntia 30 minuuttia. No, sit joutui miettimään siinä vaiheessa, että vajaa 3 tonnia nousu ja 25 kilsaa tämmöiselle pallerolle, niin se on kyllä saatana aika kova temppu, mutta lähdetään yrittää, että pitää niinku kaikki mennä niinku tosi nappiin. No, aamulla lähdettiin liikkeelle ja sai tossa ekas 2 kilsan nousussa niin käydä 4 kertaa tyhjentämässä ja ei siinä mitään, ei se hirveästi ajallisesti vienyt, mutta vetin pikkasen vetkuksi ja semmoseksi niinku tuntui siltä, että ei niinku ollut semmonen paras terä, kun lähdettiin tonne teknisille osuuksille ja no, sitten koitettiin tehdä parhaansa ja tultiin ekaan cut-offiin sinne ensimmäiselle päässille ihan hyvä voimassa, ne oli hyvällä fiiliksellä ja reilusti alle cut-offiin ja sitten lähdettiin kohti tokaa cut-offia ja mietin siinä vaiheessa, että ei jumalauta, kun siellä oli semmoista auton kokoista kiveä niin kuin jatkuvasti. Niin kuin se oli ihan loputtoman pitkä ja nilkat ei toiminut, että ne tuntui siltä, kun ne olisi ollut puuta. No, sitten mä totesin siinä, että oli ehkä 20 minuuttia aikaa siihen kello 5 tunnin cut-offiin ja totesin, että jaa, että tosta lähtee ketjut ylös ja otetaan monta 100 metriä ylöspäin ja selkeä pitäisi paukuttaa kovaa vauhtia vielä tuvalle ja mä en tiennyt yhtään kuinka pitkä matka siitä oikeasti on sinne ja totesin, että en mä vittu kerkeä, että ei voi mitään. No tarinan opetus on se, että älä vittu ikinä luota italialaisiin aikatauluihin. Ja päästiin sinne Rifugiolle, Allievo. Ja ilmeni, että se cut-off onkin 5 tuntia 30 minuuttia. Mihin olisi kerennyt ihan hyvin, jos ei olisi ottanut kuvia ja jutellut muiden kanssa ja juonut ja vaihtanut hölkäksi ja alkanut miettiä Glencoe. Olisi pitänyt puskea vaan. En puskenut. Jäin cut-offiin. Ja sieltä tultiin sitten reilu 2000 metriä alas ja joku 14 kilsaa. Ei paha, jäi 10 kilsaa kisasta kokematta. Mut kyllä mä väitän, että kyllä se olisi niinku maaliin tullut, jos olisi vaan saakeli ollut päätä juosta. Mut kyllä mä sanon sen, että niinku kaikki ketkä tänne niinku Suomesta aikoo tulla, niin homma on tämä. Et kyllä tää niinku lähtökohtaisesti pitää 9 tuntia juosta, niin sit kestää pikkuongelmat. Voi olla vähän kakkahätää, ei haittaa. Ja voi olla vähän cut-offien kanssa pelivaraa, mut niinku ei oo semmonen retkipaikka. Joo. Ei tullut meikäläiset ekaa suomalaista Kiman maaliin tullutta kaveria, mut 2018 mä tuun takaisin. Ja mä toivon, että tänne tulee mahdollisimman monta kovaa suomalaista sit juoksee mun kaa, koska mä todella tuun silloin maaliin. Et vaikka jumalauta mikä ois. Vähän ehkä pikkasen pettymystä saattaa olla havaittavissa, mutta ei se mitään. Leuka rintaa ja kohti Glencoeta. Näillä mennään. Over and out.